Minä olen Jari Mäkinen ja tässä videosarjassa ihmettelen asioita. Kaikki tuntevat Charles Chaplinin, mutta miksi? Koska tiede ja tekniikka, vai mitä? Chaplin teki ensimmäisen elokuvasopimuksensa jotakuinkin 105 vuotta sitten 25. syyskuuta 1913. Ja tuo osui historiassa siinä mielessä mielenkiintoiseen aikaan, että juuri tuolloin filmin tekeminen oli tullut kemiallisten ja teknisten edistysaskeleiden ansiosta siinä määrin helpoksi ja käteväksi, että niitä tehtiin melkeinpä huvin vuoksi. Ja ennen kaikkea niitä pystyttiin myös jakamaan erittäin kätevästi, koska liikenneyhteydet ympäri maailman olivat tulleet huomattavasti aiempaa kätevämmäksi ja edullisemmiksi. Sitä ennen Music Hall ja Vaudeville oli ollut suurten massojen suosituinta viihdettä, eli esiintyjiä oli rahdattu ympäri maata pikkuteattereihin ja tuli huomattavasti paljon edullisemmaksi lähettää rulla filmiä joka puolelle ja näyttää siellä ihmisille. Eli filmit tulivat edullisemmiksi, kätevimmiksi ja sen takia ne laajenivat joka puolelle ja Charles Chaplin oli juuri oikean tyylinen henkilö oikeassa paikassa oikeaan aikaan, jotta hänestä tuli elokuvan oikeastaan ensimmäinen kunnollinen supertähti. Ja mitä paikkaan tulee, siis Yhdysvallat ja Kalifornia, niin se oli tärkeä sen takia, että... Ja mitä tulee paikkaan, niin oltiin siis Yhdysvalloissa ja nimenomaan Kaliforniassa. Kalifornia soveltui ensimmäisten filmien tekemiseen erinomaisen hyvin sen takia, koska siellä oli tarjolla paljon luontaista päivävaloa, siis auringonpaistetta. Ei tarvinnut mitään muuta kuin laittaa pientä puuvilla kangasta ja... joka tasoitti valoa, jotta varjot eivät olisi niin teräviä, niin siinä oli erittäin hyvä valaistus. Siihen aikaan ei ollut vielä hyviä lamppuja. Ja toinen syy, minkä takia Kalifornia oli niin hyvä paikka, oli se, että se oli tuon aikaisen uuden tekniikan keskus, niin kuin no, yhä edelleenkin, mutta aikanaan kaikki valopäät menivät rautatietä pitkin, uutta, juuri rakennettua rautatietä pitkin, Kaliforniaan ja aloittivat siellä uuden elämän, uuden tekniikan parissa ja elokuva oli siis uutta tekniikkaa tuolloin. How do you do, ladies and gentlemen? This is Charlie Chaplin talking. This was Hollywood, California in 1915, with its sun-kissed oranges and lemon groves, before it was visited by the three horsemen of the apocalypse. Oil movies and aeronautics. Who strolled the earth uprooting the orange and the lemon trees and in their stead built factories and motion picture studios. I was one of the offenders. I wanted a studio in a hurry. In the States, they do things in a hurry. And as if by magic, I got it. This is not Stratford-on-Avon, Shakespeare's birthplace. Believe it or not, this is a motion picture studio. Chaplin myös ihan henkilökohtaisesti oli aina erittäin kiinnostunut tieteestä. Kun Einstein tuli ensimmäiselle käynnilleen Kaliforniaan, silloin jo kuuluisa Chaplin halusi ehdottomasti tavata, ja heidän välilleen kehittyikin jonkin asteinen ystävyys. Ja tekniikka on ollut, vaikka harvoin sitä tulee ajatelleeksi, erittäin näyttävässä ja tärkeässä roolissa Chaplinin elokuvissa. Ajatellaan nyt vaikkapa kaupungin valoja tai nykyaikaa, mistä muusta siinä on kysymys kuin teknologiasta ja teknologian aikaansaamasta yhteiskunnallisesta muutoksesta. Ja samat pätee tietysti siitä eteenkin päin. Ja tietyssä mielessä Chaplin, hänen oli vaikea sopeutua myös uuden ajan tulemiseen, sillä kaikki hänen elokuvien seuranneet tietävät, että kulkurilla ja Chaplinilla myös itsellään siihen aikaan oli erittäin vaikeaa sopeutua äänielokuvan tulemiseen. Kulkuri jäi mykkäajalle ja sen jälkeen Chaplinin elokuvat olivat joka tapauksessa hyvin erilaisia. Se, mitä Chaplinille tapahtui sitten myöhemmin, on tietystikin vähemmän tieteellistä tai teknistä, se on enemmän poliittista. Hän oli ottanut varsin ärhäkästi kantaa elokuvissaan ihan aiheestakin ja joutui sitten anti-amerikkalaista toimintaa tutkiskelevan komitean hampaisiin ja joutui jättämään Yhdysvallat. Sen jälkeen hän muutti tänne.
Sveitsiin Veveyn luona olevaan Manoir de Berniin, joka on, no mitä ne, tässä on kilometrin verran Veveyn keskustasta kauniilla paikalla. Täällä näkyvät vuoret ja metsät ja viinitilat ja kaikki muut. Nykyisin tämä paikka on museo. Tänne pääsee katsomaan ja tutustumaan paitsi Chaplinin elämään, niin myös filmin tekoon sellaisena kuin se oli silloin, kun hän aloitti uransa. Jos olette näillä huudeilla, kuten sanotaan, niin kannattaa tulla käymään.